Jee, moikka ihanat murut ja tervetuloa jälleen Karita Liveen. Ja viime viikolla olikin sitten taukoa. Et mä olin siellä Lapin lumossa kuvauksissa, eli kuvattiin siitä Health Adventures talvijaksoa siellä ihanassa Levillä. Levin luonnon parissa. Se oli kyllä niin huikea reissu, huikea viikko. Ja sehän tulee sitten nähtäväksi mun mielestä nyt helmikuussa, eli ihan pian kaikille nähtäväksi. Health Adventures Levi. Mut hei, nyt jatketaan tämän päivän äärimmäisen tärkeällä aiheella. Meillä on täällä vieraana varmasti kaikille tuttu ravitsemusterapeutti Hanna Voutilainen. Moro! Moi! Moi moi! Ja mun mielestä ihan äärimmäisen hyvä aihe meillä tämän illan keskusteluissa. Eli puhutaan niin kun ravinnon tärkeydestä ja just niistä niin kun perusasioista, mihin ravinto meillä vaikuttaa ja miksi, mitkä asiat on tärkeitä ja mitkä taas on sellaisia, mitkä voi unohtaa. Niin kun laita ne peruspalikat tavallaan järjestykset, mihin kannattaa kiinnittää huomioon. Ja ehkä semmoisia, niin kun just sanoisinko, tärkeimpiä aiheita, mistä voidaan puhua, koska tämä on kuitenkin niin laaja. Todella laaja, varsinkin tässä tietotulvan, tiedätkö, viidakossa, kun on niin paljon. You know. Helposti menee semmoisiin nippelitietoja yksityiskohtiin, ja ne tuntuu niinku tärkeältä, vaikka siinä koko kuvassa ne ei ole välttämättä ollenkaan oleellisia. Niin, nimenomaan. Niin nyt enemmänkin pysytään niissä niinku semmoisissa isoimmissa niin kuin asioissa, mitkä on tärkeitä, mitkä on jokaiselle tosi tärkeitä. Ja voidaan tietenkin mennä tiettyjä ruokavalioitakin läpi, että mikä sopii kenellekin. Ja ihana kuulla, että kun tänne alkaa jengiä tulee paikalle, että minkälaista ruokavalioa siellä oikein noudatetaan. Ja pikkuhiljaa tänne jengiä tulee, mikä on ihan mahtavaa. Eli tervetuloa Karita Liveen. Huikeita, kun olette täällä. Tämä tunti on meidän kaikkien. Eli käyttäkää hyväksenne tätä tilaisuutta, eli että meillä on täällä ravitsemusterapeutti nyt tunnin ajan meidän kanssa. Eli nyt voi kysyä. Eli kysyä ihan mitä vaan. Ravinnosta, ruokavaliosta, kaikesta. Myös tietenkin ravintolisistä. Ja meillä on vanhan tuttuun tapaan tietenkin arvonta meneillään. Ja Hanna sai päättää, että mitä arvotaan, niin kerropa. Joo. Me arvotaan tämmöinen Biomedin luuliemijauhe, tämmöinen maustettu luuliemijauhe. Ja tämä on silleen hyvä, että se sopii niin kuin aiheeseen, että food first. Ja sitten välillä tuntuu, että on vaikea löytää semmoista hyvää niin kuin liemijauhetta. Tiedätkö, kun se tekee keittoa tai jotain, niin toinen toistaa huonompaa rasvaa ja toinen toistaa enemmän lisäaineita niin kuin liemikuutioissa ja fondeissa ja semmoisissa. Niin tämä on tosi hyvä, tämä maustettu luuliemijauhe. Ja jotenkin myös niin kuin tosi ajankohtainen, nyt kun eletään tammikuuta, niin kuin tavallaan aika kylmää aikaa, niin toi ihanan lämmittävä. Ja vielä jotenkin, kun on ne kaikki mausteet, eli oliko ne inkivääri, kurkuma ja chili? Joo, oli, kyllä. Niin, hyvä, ihana sellainen talvinen juoma, niin se lähtee sitten tuossa tämän tunnin lopussa jollekin onnekkaalle. Mutta nyt hei, laittakaa kyssäreitä tulemaan, mitä ikinä haluatte ravinnosta kuulla. Päivi laittaa, että nippelit pois. Joo. Mutta hei, aloitetaan nyt heti kyssäreillä, kun niitä alkaa täällä tulemaan. Että kuinka pääsee pysyvästi eroon närästyksestä, kysyy Rauha. Heti kysyisin, niin kuin, että pysyvästi eroon, niin sit pitää päästä juurisyyhyn. Mikä sitä närästystä aiheuttaa? Ja sitten sieltä pitää sitä korjaamislähteen. Närästyksen taustalla voi olla liikaa happoja mahassa, voi olla liian vähän happoja. On ruokia, jotka löystyttää ruokatorven alempaa sulkijalihasta. Kahvi, kaakao, suklaa. Taikka sitten voi olla niin kuin ruokatorveen ärsyttäviä ruokia. Tomaatti, hiilihapposet juomat, rasvainen ruoka. Närästyksen taustalla voi olla ruokayliherkkyyksiä. Aika tavallista on, että eliminaatio ruokavaliolla närästys helpottaa. Voi olla helikobakteeria, voi olla hirveitä ressiä. Siinäpä se juuri syytä kaivelee, niin sieltä löytyy vastauksia.
Kyllä. Ja hei, tiedoksi kaikille, kun tänne alkaa hyvin tuleen porukkaa, niin tähän menee nykyään nämä livet menee myös sinne YouTuben puolelle. Eli Terveyssummitin YouTubeen, eli molempiin, sekä Facebookiin että YouTuben puolelle, eli siellä Terveyssummitin kanavalle. Niin muistakaahan seurata myös siitä, siellä on paljon myöskin kaikenlaista ihanaa. Mutta otetaan tässä heti nyt, ennen kuin mullakin on vaikka mitä kysymyksiä, mennään niihin kohta, mutta Tuula kysyy, että mitkä ruoka-aineet ärsyttävät suolta mikroskooppisessa koliitissa? No niin, siinkin voi olla monta. Yksi tärkeä asia koliitissa on, mistä eli suolen pinnan solujen ja sitten sen suolen sisällön välissä pitäisi olla paksu limakerros, paksu semmoinen oikein kunnon limakerros, ne bakteerit ei pääse sen limakalvon kanssa tekemisiin, ja sitä limakalvoa vaurioittaa tai voi vaurioittaa yksi nesteen puute. Eli jos ei juo tarpeeksi, niin se limakalvo ei sen rakenne kärsii. Ja toinen on sitten vähän niin kuin tähän varsinaisen päivän teemaan liittyen, niin lisäaineet. Ja erityisesti emulkointiaineet on semmoiset, mitkä on huonoksille paksun suolen limalle. Emulkointiaineet niin kuin vaikuttaa ruoan ominaisuuksiin, niin sama asia se tekee suolistossa sitten, kun se on syöty. Ja sitten voi olla niin kuin yksittäisiä ruokia. Gluteeni on todennäköisesti oikeastaan kaikissa suoliston alueen ongelmissa, ja mulle suoliston alueet ongelmat on niin kuin suusta peräaukkoon, niin gluteeni on kaikissa yksi varsin potentiaalinen epäilyksen kohde. Voi olla muitakin. Voi olla ruokayliherkkyyksiä tai jotain yksittäisiä sopimattomia ruokia. No mitä Hanna, kun sä pidät vastaanottoa siis antioksidanttiklinikalla ja sinne tulee niin kuin asiakkaita päivittäin, niin mitkä on sellaisia niin kuin tavallaan sellaisia ruokavalioita tai ongelmia, minkä kanssa niin kuin ihmiset painii. Että ikään kuin sellaisia vääriä tottumuksia, vääriä totuttuja tapoja, mutta yleisiä. Onpas paha kysymys. Jokaisella on omat ongelmansa. No yksi on sellainen, ja nyt mä hirveästi yleistän. Keski-iän ylittäneet naiset syö liian vähän. Nuoret miehet tilaa liikaa ruokaa, ne niin kuin tilaa kaiken ruoan, tai sitten voi olla sitä, että se ruoka on yksipuolista. Sitten paljon käy niin kuin semmosia, ketkä on paljon jo itse tehnyt, ne on karsinut sitä ja tätä, ja niin sitten mulla käy semmosia ihmisiä, joilla on oikeasti 5 tai 10 ruokaa, niin sekin on tosi huono. Se ei ole vaan sitä, että karsitaan mahdollisesti oireita aiheuttavia pois, vaan sitten niinku isosti pitää painottaa sitä, että mitä sitten syödään. Ja ne kokeilut on aina lyhytaikaisia, että mitään ei jätetä niinku pitkäksi aikaa varmuuden vuoksi pois. Ja mennään sitten ihan näihin perusasioihin. Jos ajatellaan niinku terveellistä, optimaalista ruokavalioa, niin mitkä asiat siinä on niinku kaikkein tärkeimpiä, mitä pitää ottaa huomioon? Ja nyt jos puhutaan niinku sellaiselle perusterveelle, tai puhutaan ensin sillain. Ja se ei tarkoita sitten, että jos olisi sairauksia, että nämä olisi niin kuin huonoja. Mutta sitten eri sairauksissa tulee erilaisia lisätarpeita tai erityishuomioita tai painotuksia. Kasvikset, marjat, hedelmät, oikeasti isosti tärkeä. Ja se ei ole vaan niin kuin semmoista hyvin palveltunutta porukkaa, mutta et se ei todellakaan ole semmoista niin kuin jäävuorisalaatti, kurkku, tomaatti, ja sitten kun syö vähän semmoista salaattiateriaa, niin mä syön kasviksia. Että niin kuin isosti kasviksia, marjoja, hedelmiä, eri värejä, mahdollisimman laajaa kirjoa, ja ei välttämättä olekaan salaattia. Nyt kun puhuttiin, että on kylmää, niin keittoja ja patoja ja haudutettuna ja ruoan joukossa ja niin kuin mahdollisimman paljon ja laajaa kirjoa. Se on niin kuin ehkä sellainen ensimmäinen. No sitten hyvälaatuista proteiinia, helposti sulavaa, kalaa on oikeasti varsin suositeltavaa syötävä, vaikka siinä jotain niin kuin ympäristömyrkky
haasteita saattaa ollakin, mutta jos syö niin kuin vaihtelevasti erilaisia kalalajeja, niin, niin se on hyvä. Jonkun verran ehkä, kun paljon on puhuttu siitä proteiinista, se on kyllä tärkeä, mutta sit ehkä menee osalla vähän överiksi sen proteiinin kanssa. No sitten rasvasta, niin rasvassa se laatu on tärkeä. Melkein sanoisin, että tärkeämpää kuin määrä, niin se laatu. Ja sitten jos syö paljon niin kuin hyvää rasvaa, oliiviöljyjä, avokadoja, siemeniä, pähkinöitä, niin sitten se antaa vähän pelivaraa sille huonommallekin rasvalle. Ja siinä rasvan laadussa on, niin kuin, siinä on tavallaan monta aspektia. Voidaan puhua tyydyttyneestä rasvasta, tyydyttämättömästä, kovasta, pehmeästä. Ja tässä on nyt sitten yksilöllisiä eroja, että mikä ruoka tai minkälainen rasva on hyväksi noin. Ja sitten on tämä omega-3, omega-6 aspekti myöskin huomioitava, ja siinäkin on yksilöllistä eroa. No sitten iso semmoinen asia on se, että miten sitä ruokaa tehdään. Jos liian kovalla kuumennetaan, niin minkä vaan ruoan pystyy pilaan. Eli se semmoinen hellät ruoan valmistusmenetelmät, niin niitä suosittelen, parantaa ruoan imeytymistä ja vähentää vitamiinien kivennäisaineiden hävikkiä. Ja sitten jos se ruoka on ihan sellaista ruskeaa, niin se on sitten niinku palannut ja sitten siellä on niinku karsinogeenisiä yhdisteitä. Sitten juominen on tärkeä. Et vaikka nyt puhuttiin ruoasta, niin se juominen. Todella moni juo ihan liian vähän ja mielellään niin kuin vettä. Siinäpä ne ehkä ihan kaikkein tärkeimmät. Ja toi on hyvä muistuttaa tuosta veden juomisesta, koska kaikki me se tiedetään, ihan varmasti kaikki me se tiedetään, mutta toi on ihan totta, että me juodaan kuitenkin vähän niin kuin liian vähän. Ja varsinkin talvella me mun mielestä juodaan tosi vähän, koska ei ole ehkä sellaista niin kuin janon tunnetta, kun on sen verran viileämpi, niin kannattaa silti muistaa, että sitä vettä pitää juoda. Itsellenikin muistuttelemassa. Joo, ja osalla ihmisistä janon tunne ja nälän tunne menee vähän sekaisin. Että sit jos jois, niin sitten se helpottaa niin kuin semmoinen turha nälän tunne, että pystyy erottamaan se, että mikä on nälkä ja mikä on jano. Ja tuossa äsken, kun puhuin niitä periaatteita, niin siinä oli semmoista, että mitä siinä ruokavaliossa tulisi olla. Ja mitä sitten olisi hyvä, että olisi pois. Niin olisi hyvä, että olisi pois sokeri, valkoinen jauho, lisäaineet, ultraprosessoitu ruoka, huonolaatuinen rasva. Noin niin kuin karkeasti. Ja se ei tarkoita, ettei koskaan. Eihän se niin kuin todellakaan, ettei koskaan voisi syödä. Mutta enimmäkseen söisi silleen siististi ja fiksusti. 80%, 20% sopii niin kuin monelle terveelle hyväksi ohjeeksi. Et jos suurimmaksi osaksi 80% söisi niin kuin silleen fiksusti, niin sitten se 20% ei ole niin väliä. Ja toi on juurikin näin, että ei kannata niinku suorittaa, että jos tämmöinen tietynlainen rentous, mutta se perussetti on hyvä olla kunnossa. Niin hyvä hei kysyä myöskin meidän täältä katsojilta, ketkä on mukana täällä livessä, että luetteko te niitä tuoteselosteita, kun menette kauppaan, niin käyttekö lukemassa, että mitä tuotteet sisältää. Niitähän on tosi mielenkiintoista jotenkin lukea. Monesti yllättyy, että tämäkin sisältää vaikka ja mitä, vaikka luulee jonkun olevan terveellistä. Joo. Ei olekaan. Ihana. Just puhuttiin tästä eilen, kun eliminaatio ruokavalioryhmän kanssa, kun sitten aloitellaan niin kuin sitä muutosta ja tutkitaan niitä ruokia. Mennään ajan kanssa kauppaan silmällä sitten ja suurennuslaksi sitten mukaan ja aikaa. Ja sitten jengi, että ei voi olla totta, että tällaisia mä oon syönyt, kun ei ole vaan niin kuin tullut kattoneeksi. Et toi on tosi hyvä mun mielestä, että kun ottaa sieltä jotain, niin ne on mahdollisimman puhdasta. Sinä tiedät, mitä se tuote sisältää. Jos ostat kalaa, niin se on sitä kalaa. Et niin kuin tiedät, mitä sä ostat. Niin. Mahdollisimman lyhyt se yleisen hyvä ohje, että mahdollisimman lyhyt se valmistusainelista. Ei se toki aina pidä paikkansa. On ihan superhyviä tuotteita, missä on kauhean pitkä lista, jos on lueteltu pitkä lista kaikkia mausteita. Mutta,
mutta monesti se lyhyt lista on niin kuin semmoinen. Kyllä. Hyvä. Ja se tuohon puhtauteen sitten vielä, niin että sitten toi luomu, niin on ruokia, jotka kannattaa, joista kannattaa valita luomu, jossa tiedetään, että on merkittävää eroa niin kuin sen normin ja luomun välillä. Sitten on taas ruokia, joissa ei ole niin isoa eroa, että ei ole niin väliä, että ottaako luomua vai ei. Amerikkalainen semmoinen ympäristöjärjestö vuosittain niin kuin tsekkaa kaikki näytteet, ottaa näytteitä ruuista ja katsoo, että missä eniten torjuntajäämiä on. Niillä on semmoinen Dirty Dozen ja Clean 15 listaus. Mä itse asiassa aika hiljaa siitä tein ja laitoinkin mun sähköpostilistan kautta kaikille, ketä mun sähköpostilistalla on uutiskirjeen tilanneille. Niin se on hyvä, se löytyy kyllä netistäkin. Dirty Dozen ja Clean 15. Niin, sano vähän, että mitkä ne tärkeimmät on. Voisin kuvitella, että ainakin mansikka ja... Joo, mansikka oli ensimmäinen. Mansikka oli ensimmäinen. Sitten siellä on yleensä ne, missä on enemmän torjuntaa, niin ne on semmoisia, mitä ei kuorita, mitä on joskus vaikea pestä. Niin, ja sitten semmoisia, missä on paksummat kuoret, ja, niin ne sitten on varmemmin puhtaita. Tässä kun nyt puhutaan, mä voin sen tästä sen kattoppa listan ihan kattoakin. Ne vuosittain vaihtuu. Ja onko nyt ihan tälle vuodelle vielä päivitetty? Joo, aina kun mä sitten jotain tämmöisiä ohjeita teen asiakkaille, niin sitten sähköpostilistan kautta laitan muillekin, että jos joku sähköpostilista haluaa uutiskirjeen tilata, niin sieltä www.hannavoutilainen.com, niin sieltä pääsee. Ja siellä on nyt semmoinen, että jos sähköpostilistalle liittyy, niin saa semmoisen verensokerin tasaamisen semmoisen vihkosen lyhyen oppaan. Ja sitten verensokerista pitää puhua vähän, ettei nyt unohda, mutta nyt mä katson tuosta sen, mitä mä rupesin etsimään. Ja hyviä kysymyksiä täällä tulee. Ihana te, laittakaa hei näitä. Nämä on tosi mielenkiintoista. Toki tämä on niin kuin tosi laaja aihe, että tästä voisi puhua niin kuin tyylin 10 tuntia. Paljon puhuttavaa, mutta laittakaa vaan kysymyksiä ehdottomasti. Joo, kysypäs nyt jotain sieltä, mitä on tullut kysymyksiä vain tästä sitä. Joo, no mä kysyn sillä välin täältä. Löysyttääkö kahvi vatsalaukun sulkijalihasta pysyvästi? Joo, kahvi löysyttää ruokatorven alempaa sulkijalihasta, mutta ei pysyvästi. Sitten kun sitä juo, niin sit se sitä tekee, mutta sitten jos kahvi jättää pois, niin sitten sen pitäisi helpottaa. Ja se onkin jos tämmöinen, että jos ei ole koskaan närästä, niin haluaa, että närästää, niin juo kahvia, syö suklaata ja polttaa tupakkia, niin kyllä närästää. Kaikki vaikuttaa ruokatorven alempaan sulkijalihakseen. Ja sitten he kysytään, että mitä tehdä, jos punaisen lihan syönti saa aikaan hirveät vatsakivut, niin kuin muutama tunti aterian jälkeen, ja siinä sitten vaan odottelee, että pääsee vessaan ja pääsee siitä tukaluudesta. Niin onko se, että se punainen liha monesti voi niinku tukkia? Punainen liha tarvii enemmän mahahappoja. Eli mahassa pitäisi olla akkuhappojen verran happoja, että kun se lihapalan nielaisee, niin kun se sihahtaa ja lähtee sulaan. Jos ei ole tarpeeksi happoja, niin sit se ei lähde kunnolla sulaan se liha. Jolloin sitten voi kokeilla suolahappovalmistetta, mutta pitää olla, niin kun, ettei ole mitään mahahaavaa tai kataria semmoiseen, ei kannata... Semmoiseen mahaan ei kannata suolahappovalmistetta tuupata. Jotkut ihmiset sitten vaan huomaa, että punainen liha ei sovi, ja sitten ne niin kun, jättää sen pois. Sianliha saattaa olla ongelmallinen, jos on reumaa. On olemassa semmoista harvinaisempaa liha-allergiaakin, mutta toi ei kuulostanut nyt semmoiselta. Ehkä se on vaan sitä, että se ruoka ei sula kunnolla. Voi kokeilla sitten sitä suolahappoa. Biomedin suolahappo on hyvä, kun se on semmoinen mieto, että muut markkinoilla olevat suolahappovalmisteet on varsin niin kuin vahvoja. Taikka sitten sitä Activetsymeä
niin kuin ruoansulutusentsyymiinkin voi kokeilla. Ja mä olen aikaisemmin näissä liveissä sanonut, että jos yhden asian, yhden purkin otan mukaan, kun lähden johonkin reissuun, niin se on aina entsyymit. Eli sitten kun rupesit entsyymeitä käyttämään, niin mulla on just se Biomedin se entsyme, mistä Hanna sanoi, niin ei ole elämää ilman entsyymeitä enää. Joo. Eli on tavallaan mun mielestä ylipäänsä niin kuin ruoan jälkeen monesti niin kuin turvottaa tai syötään liian raskasta, varsinkin jos syötään liian raskasta, niin entsyymit. Kaiken, niin kuin hoitaa kaiken. Joo, ne on hyvä. No niin hei, nyt mä löysin tämän listan. Clean 15, eli viime vuoden mittausten mukaan niin puhtaimpia on avokaadot, maissit, ananakset, sipulit, papaijat, herneet, parsa, hunaja, meloni, kiivi, kaali, sienet, kantalopemeloni, mangovesimeloni ja sitten pataatti. Niin nämä oli puhtaita. Joo. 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 Ja sitten ja sitten sitä piti sanoa, että siis Suomessa on sitten eri, että meidän peruna ei ole niin kuin niin ongelma kuin peruna maailmalla. No niin sitten 12 semmoista, missä useimmiten on torjunta-ainejäämiä, eli kannattaa valita luomua. Mansikka, pinaatti, lehtikaali, nektariini, omena, viinirypäleet, kirsikat, persikat, päärynä, paprika, selleri ja tomaatti. Mutta on aika niinku järkeen käypää, että just se, että missä on niinku ohut, tosi ohut se kuori, niin ne on hyvä olla luomua. Ja sitten joo, missä on todella paksu kuori, niin maalaisjärjelläkin ne on puhtaampaa tavaraa. Joo, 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 banaanikin on aika hyvin suojassa siellä sen niinku kuoren alla. Joo, hyvä. Muistakaa mansikka, toi on kyllä hyvä, mutta ei aina helppo löytää niinku luomu mansikkaa. Kyllä sitä pakastealtaissa aika hyvin on kyllä joka kaupassa. Mutta varsinkin niinku kesälläkin, kun hakee jostain torilta, niin on kyllä todella vaikea löytää luomu mansikkaa. Joo, niin on. Joo. Täällä maalla kun asuu, niin sitten jostain tuolta tiloilta, mutta nekin on vähän niin kuin korkeat ajoissa pitää varata, jos haluaa sieltä. Just sitä, että pitää hyvissä ajoin varata. Sitten kysytään, hei, tärkeä kysymys, kun ravinnosta puhutaan, on just niin kuin maitohappobakteerit, niin mitä suosittelet? Tässä on, että puhdistava maitohappobakteeri aiheuttaa ilmavaivoja. Mikä olisi hyvä? Tämä on kyllä semmoinen kysymys, mikä on tosi vaikea sanoa semmoista yleistä ohjetta, kun se on niin siitä tilanteesta kiinni. Et jos on vatsa löysällä, niin sitten jotain Saccharomyces boulardiita. Jos on antibioottikuuria ollut tai on niin kuin hyvien bakteerien puutetta, niin sitten jotain Vivomixia tai Repletea tai Acidophilusta. Sitten jos taas on jotain ohutsuolen bakteerien liikakasvua tai sen tyyppistä, niin sitten jotkut itiömuotoiset on parempia. Että jos nyt niin kuin ihan perusterveelle, niin ne Biomedin Acidophilukset on hyviä. Acidophilus ja Acidophilus forte, niin ne on. Sitten jos joku probiootti aiheuttaa oiretta, niin sitten pitää miettiä, että onko siellä jotain prebioottia. Monessa probioottivalmisteessa on prebiootti, eli kun se bakteerin kanssa kapselin on laitettu se bakteerille evästä matkaan, niin sitten se prebiootti voi tehdä oiretta, että se ei välttämättä ole se maitohappobakteeri, vaan se on se prebioottinen kuitu, joka siellä valmisteessa myös on. Taikka sitten, jos on ohutsuolen bakteerien liikakasvua, niin sitten jos lähtöjään on ohutsuolessa liikaa bakteereita ja sitten ottaa purkista lisää, niin se voi olla, että se ei tunnu hyvältä. Hyvä. Ja sitten vielä, jos tähän jatkaa, niin sitten oliko se puhdistamon
maitohappobakteeri, että siitä oli tullut oiretta, kun sen puhdistama maitohappobakteerissahan on siis itiömuotoista ja sitä Saccharomyces boulardiita. Ja Saccharomyces boulardii on siis hyvä hiiva, se ei ole bakteeri, vaan se on hiiva, jolloin sillä on sitten tietty tilanteessa niin kuin etua, että se ei ole bakteeri, mutta sitten jos on hiivalle hirveän herkkä ja sattuu olemaan vasta-aineita hiivalle, niin sitten voi olla, että se ei sovi. Ja kerro vielä vähän siitä hiivasta, kun se niin kuin on kuullut, että se on aika yleistä. Niin mistä tietää, että jos kehossa on ikään kuin liikaa hiivaa? Semmoinen makeen himo. Ja se sitten, että se sokerin syöminen pahentaa oiretta. Vatsan turvotusta, voi olla ihottumaa. Voi olla, ja sitten hiiva tykkää olla sellaisissa kohdissa, missä on iho vasten, kainalossa tai nivusissa. Voi olla sammasta suussa tai kynsisientä tai naisilla alapäähiivaa, sen tyyppistä. Mm. Okei. Okay. Ja hei, sitten kysytään ketosta. Viime terveyssummit viikolla jostain haastiksesta, mistähän sä nyt puhut viime viikolla, en tiedä. Jäi kommentti, ettei ketoilu sovi kaikille. Kenelle tai missä tilanteissa keto on huonoksi? Ja toinen kysymys, vaikuttaako keto naisten hormonipuoleen hyvällä vai huonolla? Joo, no niin, siinä onkin sitten no. Yksi aihe, mistä voisi puhua yhden puoli päivää. Mä ehkä lähtisin siitä, että milloin keto on hyvä, tai että missä tilanteissa erityisesti, niin epilepsiassa, aivokasvaimissa, tietyissä tilanteissa, jos on niin kuin diabeettista. Niin keto on hirveän hyvä. Osassa se keto on hyvä niin kuin jonkun aikaa, semmoisena resettinä, että vähän aikaa, että sit saa semmoista metabolista joustavuutta. No sit kelle se ei sovi, ja näitä, ketä mä sanoin, että kelle ei sovi, niin niillekin voi sopia, mutta se pitää aloittaa varovasti. Kroonisessa väsymyksessä en lähtisi ketolle, mutta sitten jos sitä tekee tarpeeksi pikkuhiljaa, niin mitokondrioille se ketogeeninen ruokavalio voi kuitenkin olla hyväksi. No sitten lapsille en ole ketogeenistä suunnitellut muuta kuin epileptikoille. Alipaino sille voi olla huono osalla, vaikka ei haluaisi, että paino putoa, niin tahtoo paino laskea ketogeenisellä. Ja sitten se sitten vielä se, että jos on stressaantunut, niin se, että me otetaan ruokavaliosta lisää stressiä elimistölle, niin se ei ole hyvä. Pitää olla oikeasti aika hyvässä kunnossa, että voi ketogeenistä ruokavalio aloittaa. Et en lähtisi niin kuin kovin sairaana ensimmäiseksi aloittamaan. Tai ainakin se pitää tehdä ihan yberhitaasti. Hyviä neuvoja. Ja just sitä, niin kuin, tuntee sitä omaa kehoaan. Et mitä enemmän tuntee omaa kehoa, että mikä sopii ja mikä ei. Et toki voi kaikkea niinku kokeilla. Et kyllä sitä varmaan itse oikeasti kuulostelee, että onko tämä mulle hyvä vai ei. Ja mä uskon myös siihen, että meillä kaikilla on vähän niinku omanlainen. Et ei ole niinku, ei voida kategorioida liikaa, että kelle sopii ketoja tavallaan. Niin. Tiedätkö? Et just joo. Niin yksilöllistähän se on. On, ja sitten kun siinä on niin paljon se ketokin, niin mitä se sitten niinku tarkoittaa, tai veke, mitä se sitten tarkoittaa, mitä sitten oikeasti syödään, että syödäänkö niinku siistiä ketoa vai dirtyä ketoa, niin se on. Niin, aivan. Hei, sitten mennään kyssäreihin taas, ihana kun laitatte niitä. Minna kysyy, että mitä suosittelisit Crohnin taudista kärsivän ruokavalioon? Ja tässä muutenkin oli kysymyksiä koskien suolistoa, että mitä niin kuin ravintolisiä suolistoa, niin puhutaan vähän näistä suolistojutuista. Vaikka näistä on sunkaan paljon puhuttu, mutta mennään vielä. Piti olla ensin tänään aihe, mutta ajattelin välillä ottaa jonkun muun edes otsikoksi, vaikka sit suolistosta puhutaankin. Crohnin taudissa on usein ruokayliherkkyyksiä. Crohnin taudissa on usein ravintoainepuutoksia.
Crohnin taudista, se on siis tulehduksen suolistosairaus, jossa tulehdusta on myös ohutsuolessa. Ja ohutsuoli on se kohta, missä ravintoaineiden pitäisi imeytyä. Sitten jos se on tulehtunut, niin tosi usein on niin kuin ravintoainepuutoksia. Eliminaatio ruokavalio tai sen yhdistämistä vatsaa rauhoittavaan ruokavalioon, niin se on semmoinen, millä usein lähden. Jotkut saa apua SCD-ruokavaliosta tai jostain muusta, mutta eliminaatioruokavalio. Sitten voi ottaa ruokayliherkkyystestiäkin, ja semmoisen ruokayliherkkyystesti ja eliminaatioruokavalion yhdistäminen, niin se on silloin sit niinku ihan parhaat tulokset saanut. Sitten kysytään, että onko hyvä juoda huoneen lämmintä vettä? Jos vatsa on kovin herkkä, niin joo, kun se vatsa voi reagoida siihen, jos juo kovin kuumaa tai kovin kylmää. Mm. On yksi asiakas, että hän ei voi juoda teetä, että kun aina sattuu mahaan. Sitten kun se antoi vähän sen teen jäähtyä, niin se vika ei ollut siinä teessä, se oli vaan se, että se joi sen niin kuumana. Ja hei, oliko niissä ravintolisistä vatsaa? Niin, joo, koskee niin kuin suolistoa. Joo. Sekin, että missä siellä on vika. Mutta jos nyt ajatellaan, että on vatsavaivoja, vuotava suoli on aika semmoinen hyvä veikkaus, jonkun asteista vuotavaa suolta todennäköisesti on, niin kyllä siinä mun semmoisessa peruslist niin kuin on D-vitamiinia, magnesiumia, monivitamiinia. Ensin se, ettei ole mitään ravintoaineiden puutteita. Sitten jos ei syö kalaa 2-3 kertaa viikossa, niin sitten kalaöljy on muuten suolistollekin tärkeä. Vaikuttaa siihen suoliston pintaan. No sitten, jos on vatsavaiva, niin niitä probiootteja kannattaa kokeilla. Biomedillä on hyvä Acidophilus ja Acidophilus Forte ja sitten se puhdistamo, missä on itiön muotoinen ja se Saccharomyces boulardii, niin ne on hyviä. Ja sitten jos mennään vähän spesifimmin, niin jos on jotain mahan alueen ongelmaa, niin se resku, että tuossa jossain vilahti joku, niin se on hyvä närästykseen ja sitten mahan ja suoliston limakalvolle. Ohutsuolessa, jos epäilee, että ongelmaa on, niin L-glutamiini on ohutsuolen pinnan solujen tärkein ravintoaine. Sitten jos mennään paksuun suoleen, niin paksuun suolen pinnan solujen tärkein ravintoaine on butyraatti, eli voihappo. Niin siinä ehkä olisi sitten sille vähän kohtaspesifiset lisät siihen perussettiin. Ja kun niin kuin food first, niin se butyraatti sitä on valmisteenakin, mutta mieluummin ruuasta, jos maitotuotteet sopii, niin voi käyttää voita, mutta jos maitotuotteet ei sovi, niin sit ghee:ssä. Siinä on siis voihappoa, mikä on sitä butyraattia. Hyvä. Ja muistakaahan, kun tulee paljon asiaa ja vaikeita nimiä, niin tämähän jää sinne Terveyssummitin sivuille tämä meidän live. Eli voi katsoa uudestaan ja kirjoitella ylös, ellei nyt ole kynää paperia siinä vieressä. Ja sitten myös sinne YouTubeen, eli siellähän tämä on. Eli ei hätiä mitään, eli voi katsoa sitten uudestaan. Joo, ja hei, sen verran siitä YouTubesta, niin mullakin on YouTube-kanava. Tervetuloa tilaan. Ja sitten sieltäkin löytyy paljon niin kuin erilaisia videoita. Hyvä, hyvä. Ja lisää aina. Miten selättää osteoporoosi ja kuinka paljon proteiinilla on siihen merkitystä? No niin, se on hyvä kysymys. On merkitystä. Enemmänkin niin, että on tärkeää saada tarpeeksi proteiini. Ylenmääräisesti ei ole hyötyä. Ylenmääräisestä proteiinista niin kuin voi olla jopa haittaa. Nyt jos puhutaan osteoporoosista tai sitten vatsavaivoista, niin ei terveelle ihmiselle, semmoiselle perusterveelle tuskin ylenmääräistä proteiinista on haittaa, mutta ei siitä ole vastaavaa hyötyykään. Ensisijaisesti pitää saada tarpeeksi energiaa, jotta se meidän energian tarve tulee niin kuin hiilihydraateista ja rasvoista, jolloin se proteiini on sitten enemmän niin kuin rakennusaineeksi käytettävissä.
Jos ei saada tarpeeksi energiaa, niin se proteiinia käytetään myös energialähteeksi. Siihen se on huono. Se on tavallaan kallis niin kuin energialähde. Ja sitten siitä jää kuitenkin, niin kuin, se on kallis ja huono polttoaine. Sillä jos ajatellaan, että hiilihydraatit ja rasvat palaa elimistössä suht puhtaasti, mutta proteiinin palaessa tulee enemmän kuona-aineita. Eli sillä se vaikuttaa ja se voi happamoittaa elimistöä. Mutta sitten osteoporoosissa niin D-vitamiinin saanti on ehdottoman tärkeä, samoin kalsiumin. Ja sitten, että ei hirveästi fosforia. Tahtoo olla vähän se, että se fosforin saanti on runsasta ja se voi olla ongelma sen luuston kannalta. Lisäaine fosfori imeytyy sit vielä paremmin kuin ruoan fosfori. Ja yksi, mikä on tärkeä luustolle, niin sitten on, siellä on boori ja muitakin, ja sitten toi K-vitamiini. K2-vitamiini on tärkeä silloin, kun osteoporoosi, se vähän ohjaa sitä kalsiumia luustoon, ettei se jää niin verenkierto, vaan se menee niin luustoon. Jos on osteoporoosi, niin ehkä jonkun semmoisen, mikä se on, se Life Extensionin Pone Restore, niin se olisi, siinä on niin kuin luuston kannalta kaikki oleelliset ravintoaineet pistetty yhteen. Hyvä tietopläjäys. Hei, sitten kysytään suolahappotableteista, että kuinka kauan voi käyttää? Hyvä kysymys, niin kuin suolahappotabletteja. Joo. Jos ei auta yhtään, niin ei kannata käyttää. Jos kokee, että auttaa, niin sitten voi käyttää. Ei ole mitään estettä niin kuin pitkäaikaiseen käyttöön, mutta sitten taas tulee mieleen, että miksei ole tarpeeksi suolahappoa, mikä juuri syy siellä on. Että sitäkin sitten kannattaa pohtia. Mikä se voi olla? Stressi. Ja tämä ei ollut sillä, että mä vastaan stressi kaikkeen, mihin mä en tiedä oikeaa vastausta, koska se on usein aika hyvä veikkaus. Mutta joo. Mut se varmaan on juuri näin. Se on yksi paha. Ja sitten ihan sillä, että jos ajatellaan, että sitä stressiä, meidän aihe on ruokavalio, mutta pakko siitä stressistäkin nyt vähän sanoa. Niin ihmisellä on niitä erilaisia stressilähteitä. Meillä kaikilla ihan pilvin pimein niin kuin on ympäristössä. Itsessä kipu on stressiä, sairaus on stressiä, tulehdus on stressiä, on huolia ja murheita ja lapsuuden traumoja ja lapsia ja parisuhteita ja töitä ja opiskelua, mitä kelläkin. Ja ihmisellä on yksi stressivaste, taistele tai pakene. Se on ihan sama vaste kaikkeen. Ja jos se sun moodi on taistele tai pakene, niin ei se ole optimaalinen hetki sulattaa ruokaa. Eli jos mennään nyt vähän tähän vatsaan ja ruoansulatukseen, niin se ruoansulatus alkaa päästä. Eli pitää saada pään mukaan siihen syömiseen, että oikeasti pysähtyy, keskittyy, vetää syvää henkeä, rupeaa syömään, pureskelee kunnolla. Se on yksi muuten, mikä on monella pielessä, niin se ettei pureskella ruokaa kunnolla. Ja toi on niin tärkeetä. Ja jotenkin niin kuin, siis toi stressi on varmaan se suurin suomalaisten kansantauti. Mm. Niin jos vaan pystyy yrittämään tavallaan niin kuin, vähän let go, niin tosi tärkeetä ihan meille jokaiselle. Mm. Hei, sit kysytään näistä, missä tämä nyt vilahti koskien entsyymejä. Tuossa Antero kysyy, että mistä tietää, tarviiko ruoansulatuksen tueksi entsyymejä? Auttaako esimerkiksi ilmavaivoihin ruoan syönnin jälkeen? Joo, voi aiheuttaa tai voi auttaa ilmavaivoihin. Se, että sitten mistä tietää, että tarvii, niin varmimman vastauksen saa, että ottaa semmoisen. Kokeilee. No, se on aika hyvä, mutta sitten myös se on siis labrakoe. Mm. Voi ottaa verestä tai ulosten näytteestä. Mutta voi ihan hyvin testata. Mitään haittaa ruoansulatusentsyymeistä ei ole. Toisin kuin suolahappoa, sit jos on vatsahaavaa tai kataria, niin sieltä voi olla haittaa. Mutta ruoansulatusentsyymin kokeilemisestä ei ole mitään haittaa.
Ja eikö Biomedilla ollut se suolahappotesti? Niin on ohje siihen, että miten sitä voi testata sitä suolahappoa. Joo. Yes. Jos on mahas haava, niin sitä ei kannata. Niin, eli siis joo. Että just nimenomaan se, että ei kannata vaan niin kuin suinpäin lähteä kokeilemaan, vaan nimenomaan tsekata. Mutta entsyymit on kaikille, että niitä kyllä. Ihana tuote, mutta mä luulen, että jokainen, joka tarvii entsyymejä, tietää, että tarvii entsyymejä. Ei tiedä. Ei tiedä. Ei. Kyllä on mä joskus jonkun asiakkaan kanssa sitten vatsavaivoi on ja sitten... Ruokavaliolla pääsee pitkään, mutta jotkut vaan haluavat, että mä haluan nyt sen ulostetesti, mä haluan nyt tietää kerralla kaikki vastaukset tähän pöytään mulle heti nyt noin. Niin sitten että oho, ja sitten se onkin niinku semmoista haiman vajaa toimintaa. Se entsyymin puute voi olla iso, merkittävä, ja ihminen ei ole koskaan niinku sitten ajatellut sitä. Että niinkin, niinkin voi käydä, mutta entsyymiä voi kokeilla. Yksi, mistä sitten voi ajatella, että jos ulosteessa on sulamatonta ruokaa, niin se kyllä sitten kertoo, että ehkä siinä ruoansuotuksessa on jotain, jos sä niinku ulosteessa näet ruokaa. Joku pieni siemen, niin se on ihan normaalia, että tulee pieni siemen, jos ei ole just hammas osunut johonkin. Mutta sitten jos siellä rupeaa olemaan salaatinpalasia ja marjoja ja jotain, niin... No toi on aika ekstriimi, että tulee jotain niinku ruoanpalasia. Kyllä sitä aika monella on. Onko? No. Se voi olla, toinen mistä se voi olla, niin mahahappojen puute. Sitten jos ei ole tarpeeksi happoja mahassa, niin sitten se voi sitä tehdä. Mielenkiintoista. Okei, mä kyllä ehkä tapaan sitten keskivertoa niin kuin vatsavaivaisempi ihmiset. En mä tiedä, miten yleisessä valtaväestössä on, mutta... Mutta suosittelen kokeilemaan. Se on ainakin mulle ihan jotenkin tosi tärkeä. En tiedä, siitä tulee vaan niin kuin paljon parempi olo. Ja jotenkin tuntuu, että se ruoka vaan sulaa paremmin entsyymien jälkeen. Kyllä. Mutta mä jotenkin tunnen sen. Mä kyllä tunnen, että hei vitsi, missä entsyymit. Mutta kokeilkaa. Ja Terveyssummitin meidän nettitiimi laittoi tähän linkin myöskin näihin entsyymeihin. Eli löytyy täällä meidän chatissa. Ja hei, sitten mennään seuraaviin aiheisiin, kyssäreihin. Eli täällä kysytään, että jos maito ja viljat aiheuttaa ihottumaa, ripulia ja hiustenlähtöä, niin vaikuttaako entsyymit tähän vai onko suolistoperäistä allergiaa? Niin sanois vielä, mitä hiustenlähtöä, mitä muuta se teki maito? Joo, maito ja viljat aiheuttaa ihottumaa, hiustenlähtöä, ripulia. Niin voiko tähän vaikuttaa tavallaan, että jos niin auttaa, että ottaa entsyymeitä? Joo. Varmaan maito ja viljat jättää pois. Joo, toi kuulostaa kyllä semmoiselta niin kuin ruokayliherkkyydeltä, ja kyllä suosittelisin niin kuin kokeilemaan sitä, että jättää maidon ja oireita aiheuttavat viljat tarkasti pois. Se entsyymi on sitten siihen, että sitten jos niin kuin se maidot ja viljat on auttaa, ja sitten jos joskus jossain kuitenkin syö, niin sitten se entsyymi voi siinä tilanteessa vähän auttaa, että pystyy joskus ja jouluna, tai jos ulkona syö, eikä pysty varmaksi sanomaan, että on varmasti gluteenitonta, niin sit siinä ottaa avuksi, niin se voi olla. Mutta en kyllä suosittele sillä että rupeaa aina joka aterialla sitten niitä syömään. Lämpimästi suosittelen kokeilemaan tarkkaa gluteenitonta ja maidotonta ruokavalioa. Sitten kysytään viherjauheista. Nämä on vähän taas näitä mielipideasioita. Että mitä mieltä olet puhdistamon viherjauheesta? Suositteletko? Puhdistamon viherjauhe ei ole mulle erityisen tuttu. Mä en ihan tarkkaan sitä tiedä. Siihen mä en oikein osaa vastata. Mutta varmaan nämä on hyviä. Mä voisin kuvitella, että kaikki nämä niin kuin perushyvien brändien tuotteet, viherjauheet, niin uskoisin, että on hyviä. Joo, on varmasti. Joo. Ja sitten reskoista kysytään, mitä mieltä olet reskoin valmisteesta, mutta sitä me puhuttiin, että on hyvä. Sitten Sirpa laittaa, että Boris maitohappojuoma on hyvä. Niin on, Boris on hyvä. Tiedättekö sen Boriksen, se vaaleanpunainen, eikö se ole vaaleanpunainen? Joo. Niin se on kyllä, mun mielestä on toiminut monelle. Mäkin käytin sitä joskus, mutta mä oon unohtanut sen olemassaolon. Mitäs sitten? Niin, no, tämä on hyvä kysymys. Tätä kysytään tosi paljon niin kuin koskien mehustusta, että tuleeko niin kuin liikaa oksalaatteja?
Ja jotkuthan ei tavallaan käytä smoothieita eikä mehuja just näiden oksalaattien takia. Joo. Voi tulla. Oksalaattia on paljon pinaatissa ja raparperissa niin kuin paljon. Ja sitten mehuihin helposti menee niin kuin semmoinen puntti, jotain varsiselleriä, että niin kuin todella paljon semmoisia määriä, mitä ei muuten normaalisti söisi. Eli voi tulla. Mutta ja sitten on ihan niin kuin semmoisia tapauksia, että on tullut oksalaattikiviä ja kipuja tämmöisen smoothien tai mehupaaston jälkeen. Mutta useimmiten oksalaattiongelmien taustalla on hiiva. Hiivat muodostaa oksalaatteja. Ja sitten voi olla myös, että semmoiset oksalaattiin hajottavat bakteerit puuttuu suolistosta. Taikka sitten periaatteessa liian vähän magnesiumia ja kalsiumiakin voi tehdä, kun ne sitoo niitä oksalaatteja. Mutta semmoinen, esimerkiksi se donatti on hirveän, donat MG on semmoinen hyvä sitoon oksalaatti. Eli kalsium ja magnesium sitoo oksalaatteja. Mutta sanoisin, että jos ei ole koskaan mitään oksalaattiongelmaa ollut, niin voi tehdä smoothie ja vihermehu. Semmoinen vihermehupaasto, että niitä juodaan litratolkulla, niin semmoisen kanssa nyt on hyvä olla monesta syystä vähän varovainen. Ja paastoissakin niin hyviä terapeuttisia kuin ne onkin, niin siinkin pitäisi olla lähtöjään aika terve, että lähtee niinku paastoon. Mutta sitten jos on, ja sitten että on, jos on munuaiskiviä, vulvodyniaa tai virtsarakon kipui, niin ne on semmoisia, mistä mulla se oksalaatti-ajatus niin kuin tulee. Ja mullahan oli se, monet varmaan täällä meidän tyypeissä tietää, kun mä olin siellä Palilla ja mä olin siellä Healing Centerissä semmoisella detox-kuurilla. Ja mullahan tuli siis se kohtaus, mistä kirjoitin tuonne Facebookin puolelle. Eli semmoinen aivan hullu kipukohtaus tänne alaselkään ja nimenomaan, että se oli jossain siellä sisällä. Eli ei lihaksessa, vaan että joku elin, että se oli munuaiset, sappikivet tai munuaiskivet, sappikivet tai sitten suolisto. Ja se jotenkin liittyi siihen nimenomaan siihen paastoon jollain tapaa. Mutta se on mulla vieläkin siis selvittämättä, että mitä hitsiä siinä tapahtui. Et mun pitäisi mennä niinku ultraamaan, mä en tiedä näkyykö niitä vielä. Mutta siis se on semmoinen mysteeri, minkä mä haluan niinku selvittää, että mistä maailmasta se tuli. Ja sehän kesti mulla niinku 24 tuntia. Ainakin. Ja siis se oli semmoinen kipu, että en ole ikinä kokenut niin pahaa kipua, että mä olisin varmaan tarvinnut siinä oikeasti ambulanssin. Mutta sinnittelin sen vuorokauden, se oli ihan hirveetä. Joo, ihmeessä mee nyt heti. Mä luulin, että saisit käynyt. Sun piti mennä heti, kun sä Suomeen tulit. Niin piti, mutta mä oon kuule selvitellyt täällä kuule vaikka mitä juttuja, että nyt muun muassa kun puhuttiin näistä hiivasta ja tuosta siitä, onko se GI-mappi se suolista juttu? Joo. Sen kuule tulokset olen nyt saanut ja nyt mä oon hyvin tietoinen, mun pitää sunkaan siitä jutskata ja myöskin ihan avoimesti puhun siitä, mutta se on mulle just tullut ne tulokset, nämä on mulle kaikki ihan uutta, mutta todella paljon antaa tietoa niin kuin suolistosta ja bakteereista ja mitä bakteereita puuttuu, mitä siellä on, onko parasiitteja ja multahan sitten puuttuu vaikka mitä, että mulla ei tavallaan bakteerit finaalissa, mutta mä nyt sitä selvittelen, mä kerron täällä sitten lisää, kun mä tiedän, mutta siis mielenkiintoista. Mm. Joo, mutta niin mä selvitän sen, mä kerron koko Suomen kansalle sitten, mikä tämä oli, mutta se liittyy siihen paastoon. Eli kyllä saa olla aika niin kuin tarkka kaikkien tällaisten juttujen kanssa. Niin se että vetää överiksi sinne tai tänne, niin ei ole hyvä. Ei. Siis ei todellakaan. Ja sitten jotenkin, että mulla on aikaisemminkin ollut, kun on tehnyt niin kuin tämmöistä niin kuin vihermehupaastoa, niin on tullut myös sellainen lievempi, tämä sama ihme kipukohtaus, mutta tuolla, kun mä olin siellä detox-centerissä, niin se oli enemmänkin niistä öljyistä, eli se paasto oli tavallaan niin kuin kitsaripaasto, eli hyvin öljyistä ruokaa. Että tavallaan niin kuin ihan päinvastainen ruokavalio kuin vihermehut. Mm. Se on niin kuin täys mysteeri, mutta se on mulla tässä listalla, että pitää tehdä. Joo, siihen sappikiviin se kyllä sopisi niin kuin oirekuvaltaan. Kaikenlaista.
Hei, sitten hyvä kysymys. Tää, paljon kelloa. Meillä on vielä vähän aikaa, niin Päivi kysyy, että jos ei osaa kuunnella kehoaan ja esim. Pitkin vartaloa oleva ihottuma tulee ja menee, syytä ei tiedä, niin onko eliminaatio ruokavalio keino tutkia asia vai joku muu konsti? Joo. Eli ihottuma, epämääräinen ihottuma. Joo, no eliminaatioruokavalio on silleen hyvä, että kun ruoka voi aiheuttaa oireen monella tapaa, se voi olla IgE, IgG, IgA, soluvälitteinen histamiini, noin, niin eliminaatioruokavalio katsoo ruoka ja oire, jolloin se on, on hyvä. Ja sitten jos siihen, yleensä se eliminaatioruokavalio auttaa niin 3-4 viikossa. Ja jos ei, niin sitten siinä on ihan, että mitä lähdetään sitten seuraavaksi tutkia. Ihottumis voi olla histamiiniin. Niin, muistakaa myös se Biomedin tammikuun ale, eli siellä on hyvät tarjoukset nyt tammikuun ajan siellä Biomedin verkkokaupassa. Muistakaa käydä siellä. Sitten kysytään, Ulla kysyy, mikä on hyvä kalsiumvalmiste, kun maito ei sovi. No niin, ensimmäinen kysymys, että onko tarve kalsiumvalmisteelle? Käyttääkö minkä verran korvaavia kasvimaitoja? Nehän esimerkiksi kauramaito on täydennetty kalsiumia ja D-vitamiinin suhteen maitoon vastaavaksi. Syötkö soijajogurttia? Tuleeko yleensä maidottomasta ruokavalio-osasta tulee puolet päivittäisestä kalsiumin tarpeesta, eli sitten jos on jotain soijajogurttia tai kauramaitoa, niin niitä ei tarvitse montaa olla, niin sitten siitä tulee jo kalsiumin tarve. No sitten jos tarvii kalsiumin, niin sitten mietin nyt sitten, että mikä olisi hyvä. Mä usein suosittelen sitä jauhemaista homeokalkkia. Se on mun mielestä hyvä. Siinä on magneesiumia samassa. Hyvä. Ja kalsiumiahan me saadaan, eikö me saada paljon myös kasviksista? Saadaan, joo. Maitoahan me ei oikeasti tarvita. Mariana kysyy, hei, vuotavasta suolesta, miten sitä pitäisi hoitaa? Paljon näitä suolistoasioita. Joo. No niin, vuotavan suolen hoitamiseen on semmoinen funktionaalisen lääketieteen 5R:n ohjelma, jossa ne on niin, remove, eli poistetaan, mikä ärsyttää. Jos on huonoja bakteereita, parasiittia, sopimatonta ruokaa. No sitten replace, eli korvataan, jos jotain puuttuu. Entsyymejä, suolahappoa. Rianokyleitä on niin kuin korvataan bakteereita ja probiootteja ja prebiootteja. Sitten on repair, joka on sen suoliston pinnan korjaamista, joka on vähän sitä, mitä sanoin, kalaöljyä, monivitamiinia, alkutamiinia. Ja rebalance on sitten se semmoinen 5R, joka on sitten sitä elämää ja stressiä. Että suolistossa usein, valitettavan usein on niin, että vaikka saadaan suolisto kuntoon, niin jos ne, mitkä sen on aiheuttanut tai altistanut, että jos ei niin kuin jonkunlaista tasapainoa saa muuhunkin elämään, niin se tahtoo mokoma vaiva tulla takaisin. Hei, täällä on niin paljon kyssäriä. Mä täällä vähän scrollailin, eihän mä keritä näitä yhtään menee läpi. Me pitää kyllä jatkaa sitten tällä aiheella joku toinen kerta, mutta otetaan tästä nyt joku, mutta kaikkia me ei keritä nyt meneen tänään, mutta jatketaan Hannan kanssa ehdottomasti. Haiman vajaatoiminta, voiko korjata jotenkin? Joo, se voi kyllä korjaantua. On mulla asiakkaat, kello on ollut niin kuin ihan merkittävä haiman vajaatoiminta ja sitten sit kun on tehty toimenpiteitä, niin uusintatestissä ei enää ole ollut. Tavallisimmat syyt siihen haiman vajaatoimintaan on yksi, että se ei saa kunnolla käskytystä. Haimaa käskyttää entsyymejä tuottamaan semmoinen kuin kolekystokiniini, suolistohormoni, joka erittyy suoliston pinnasta. Jos se pinta on huonossa kunnossa, niin sit sieltä ei tule sitä suolistohormonia, joka käskyttää haimaa. Eli suolisto korjaamalla sitten voi saada sen haiman entsyymin tuotannon korjaantuun. Toinen asia, mikä heikentää haiman entsyymien tuotantoa, niin on stressi. Koko ruoansulatuskanavan aluetta ja kaikkia elimiä hermottaa vaagushermo. Ja jos on stressi, niin silloin vaagushermo ei yleensä toimi, kun se on parasympaattisen lepo- ja rentoutushermoston tärkein hermo.
Sitten sit kysytään donut-juomasta. Tietää varmaan kaikki tämän donutin. Eli se on vähän niin kuin kivennäisvesi, eikö se ole niin kuin vissyä? Mm, on, mutta siinä on paljon magnesiumia. Mistä Pyry aina puhuu Pyryn liveissä? Eli jos ihmettelette tätä donuttia, niin tämä on siis kivennäisvesi, missä on paljon magnesiumia. Niin kysytään, että voiko donut-juomaa sekoittaa mehustettuun mehuun? Varmaan voi, mutta miksi sekoittaisi? Mutta kai sitä voi sekoittaa, että se on vähän niin kuin vissyä. Että juo mieluummin se vissynä. Vai mitä? Niin, voi sekoittaa joo, jos haluaa semmoista vihervissyä. Vihervissyä, ihana. Sitten, voiko hiiva-ongelmainen paastota? Voi. Voi. Mutta sitten... Joo, voi. Mutta sitten, jos paaston jälkeen palaa taas ennalle, niin sitten se hiiva taas palaa. Että... Ja hyvä kysymys tästä hiivasta. Puhuttiinko me jo siitä, että millä elimistöstä saa hiivaa pois? Ja hei, muistan vielä sanoa kohta sen hiivakotitesti, mutta kerro, miten hiivasta pääsee eroon? Joo, no niin. Eli hiivan voi näännyttää ja kannattaankin näännyttää, eli välttää sokeria. Hiivalta, kun vie ruoan pois, niin se määrä vähenee heti. Sitten siinä on, funktionaalislääketieteessä on erilaisia terapeuttisia ruokavalioita, joista yksi on niin kuin eliminaatioruokavalio, sitten on mitokondrioruokavalio ja kardiometabolinen ja noin mitoketoflex. Mutta sitten on tämä hiivaruokavalio. Niin tämä antikandida-ruokavaliossakin siinä on tavallaan kaksi tiukkuusastetta. Et jos hiivaa lähtee nujertaan, niin ensin sokerit ja valkoiset jauhot pois. Sitten voi olla, että tarvii rajata gluteenittomien viljatuotteiden määrää, jättää tärkkelyspitoisia juureksi, joskus makeimpia hedelmiä pois. Et se on vähän tilanteen mukaan sitten se hiivaruokavalion rajoitusaste. Ja sitten tiedätkö sen hiivatestin, sen kotitestin kuulin yhdeltä sairaanhoitajalta, että kun Se oli tuossa hiivaworkshopissa ja olen laittanut siitä sähköpostin. Onkohan mä laittanut? No mä voin nyt luvata, että mä laitan sähköpostilistalla sitä hiivakotitestiohjetta. Mutta joo, siis semmoinen, että sylkee lasiin ja katsoo, että painuu, pysyykö se sylki siinä lasin pinnalla, kasvaako se jalkoja tai painuuko se sinne lasin pohjalle. Siinä on muutamia virhelähteitä, että se ei ole ihan aukoton testi, mutta yksi kollega oli niitä testailu niin, että se oli lähettänyt hiivaviljelyt labraa ja sitten oli teettänyt niillä ihmisillä kotitestit. Ja olen mäkin sitä jonkun verran tehnyt ja kyllä se niin kuin näyttää korreloivan. Mm. Eli aamulla ensimmäisenä... Jos se menee pohjalle, niin on hiivaa todennäköisesti. Joo. Ja jos se jää pinnalle, se räkä, sylki, niin sitten ei todennäköisesti ole hiivaa. Mutta sehän nyt on kotitesti, mutta kuitenkin suuntaa antava ehdottomasti kansi kokeilla. Joo. Joo. Sitten Marjo kysyy, mistä voi tietää, onko suolistossa parasiitteja? No sen saa ainakin sillä, millä mä olin just se GI-mäppi, tai minkä tein se... suolistotesti, niin siinä kerrotaan, mulla oli ainakin joku parasiitti, mitä nyt on häädetty sieltä pois, en muista parasiitin nimeä, mutta jotain siellä oli, niin ainakin sillä, mutta onko sulla tuohon jotain? Joo, ulostetestillä. Niitä voi ottaa semmoisen laajan ulosteanalyysin, taikka sitten on se para-NOH, mikä on ihan semmoinen perusterkkarin parasiittitesti. Katsoo osan, mutta ei kaikki. Mutta ei ole niin kallis kuin noi funkkaritestit. Olipas meillä kauheasti asia, mutta tämä on niin mielenkiintoista. Siis tämä on niin mielenkiintoista. Ja jotenkin vielä, kun täällä on tämä porukka, mikä täällä on, ja kaikki on tosi terveystietoisia, niin tavallaan ei ole ihan sitä ihan perussettiä nämä kysymykset. Ei, oli tosi niin. Joo, huomasi, että oli paljon tietoa kysymystä esittäjilläkin. Kyllä, et ihan mahtava. Hyvä me. Ja kiitos Hanna. Hei, poimitaanko me täältä joku voittaja? Haluatko se poimia? Arvonnan voittaja, eli lähtee se maustettu luuliemi, ihana, mausteinen, lämmittävä. Eli kurkuma-inkivääri chili luuliemi. No niin, nyt tästä näin voittajaksi arvotaan Mirja Salonen. No niin,
Mirja Salonen, onneksi olkoon. Hyvä juttu. Hei, kiitos Hanna. Ja nähdään oli muuten paljon kysymyksiä. Tämä oli mulla jäänyt tämä niin kuin chatti tähän niin kuin yhteen kohtaan. Niin. Täällä on ihan hirveästi. Mutta tämähän tarkoittaa sitä, että meidän pitää ottaa uusinta kierros tässä lähiaikoina. Lupaan. Joo, mä sanon sen verran. Mä laitan siitä HIVA-kotitestistä sähköpostilista niin ohjetta. Mulla on siihen ihan semmoinen kirjallinen ohje HIVA-kotitestin tekemiseen. Jos on mun sähköpostilista, niin sieltä saa. Ja jos ei ole, niin kannattaa liittyä. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Ihanaa tiistaita. Kiitos Hanna. Kiitos. Samoroa.